herkutellaan Pattaja-Cityn rannassa. Ostettiin siis kaikennäköistä herkkua. Tultiin tähän satamaan. Joo. Pääasia. Juhlakaluna tällä kertaa tämmönen julmetun kokoinen sirkka. Ihan jees. Ihan jees vai? Anna mä maistan. Haettiin Coca-Colaa valmiiksi, jos ei tykätäkään jostakin noin ötököistä. Pienempi samusirkka. Hyi, täällä on silmät ja kaikki päässä vielä. No joo. Hyi, mikä jälkimaku. Skorpioni. Mä otan sitä Coca-Colaa kyllä. Jaha. Limonaatin paikka välillä. Okei, me pidettiin sammakosta, mutta ei sirkasta. Eikö sä käyty tänne sirkasta kauheasti? Ei sirkka ollut kauhean hyvä. Sitten tämmönen. Hyi, noita mä en halua maistaa, noita jauhomatoja. Joo. Se oli niinku semmonen kuori, jonka sisällä oli jauho. Oli. Se oli jauhomato. Nyt mä tiedän, mistä tulee jauho. Tosta. Sitten. Voiko hänestä saada jotain tauteja? Sitten oli joku kuoriainen. Hyi, mä en halua maistaa. Joku koppakuori. Syöksä sä ensin? En. Eikö tossa oli sirkka kanssa? Tää oli ihan jees. Eikö se ole sirkka? Miksi me otettiin noita noin paljon? En mä varmaan noita syö ainakaan kaikki. Kaikki syödään. Niinhän se ainakin lapsillekin. Ne tykkää yhtä paljon sun tai ruuista kuin sinä sirkoista. Mut syösin sitä skorpionia. Sä voit aloittaa skorpionilla. Mä otan näitä muita. En. Siinä on skorpioni. En mä varmaan sitä myrkkyperää halua syödä. Eikä se mitään myrkkyperää. Näyttää ihan mustaa makkaralta tai jotakin epämääräiseltä. Anna mennä vaan. Miltä maistuu? Ota jees. Kaikkea sieltä. Näin pysty. Anna mennä. Täällä on jotain kakkaa tai jotain vähän sisällä. Täytyy syödä. Se on friteerattu, se on ihan jees. Sen syöt kiltisti, niin saat sitten sammakon jälkeen. Voinko näet syödä näet sakset? No syö vaikka sakset, mutta ne on varmaan vähän kovia. Ei niitä kannata syödä. Se sitten perästä vaan auttaa palasta. Saat sitten tämän jälkeen. Mun olisi pitänyt maistaa ensiksi, niin mä olisin vaan nähnyt mitä täällä on sisällä. Oli pakko tulla vähän tän syrjemmällä, koska... Saat sammakon palkinnoksi. Joo, sammakon jalkoja. Ajo, mikä on suussani. Tänäinen pussaus. Tää. Nyt on hei kaikkia maistettu. Sammakko on hyvä. Jes. Ei mitään. Hyvää illan jatkoa.